tutkinnassa. Niin se vähän tota, ihmetyttää, että sä itsekin sanot, että on 300 000 työtöntä. Ja sitten tota, Elina Lepomäki sanoo, että kokoomuksesta, että olisi vain 1/3 kotitalouksista olisi nettotulon maksajia. Niin tota, niin mitä järkeä tässä on, että meillä on kuitenkin... No, meillä on samaan aikaan, niin tulee joka puolelta yritykset kertoo, että ne tarvitsisi työvoimaa ja sitten työttömästä ei löydy. Ja se on se, mikä ongelma meillä on. Että jos ajatellaan, miksi me tarvitaan ulkolaista työvoimaa myös, on se, että esimerkiksi Turussa risteilijät ei tulisi rakennettua ilman ulkolaista työvoimaa. Uudenkaupungin autotehtaalla ei tulisi autot valmiiksi ilman ulkolaista työvoimaa. Eli kyllä me tarvitaan vaan tänne myöskin ulkolaista työvoimaa, mutta töihin Suomeen pitää saada tulla. Joo, kyllä, mutta tämähän tarveharkinta koskee nimenomaan halpa työvoimaa. Tällä on tarkoitus vain polkea palkkoja, niin moni sanoo. Suomessa on työehdot, Suomessa on minimipalkat. Okei, Petteri Orpo sanoo, että on minimipalkat, mutta hän vastustaa tota. Petteri Orpo siis vastustaa tätä alipalkkauksen kriminalisaatiota. Se ei tuossa kriminalisointia, se ei tuossa vielä ehtinyt sanoa. Joo, mulla oli siis tarkoitus siihen, että sanoo, että Suomessa pitää noudattaa suomalaisia työehtosopimuksia. Mun oli tarkoitus kysyä, että miksi sinä sitten olet sanonut, että vastustat alipalkkauksen kriminalisointia, mutta se lähti pois ja järjestysmies hänen vartijansa kädellä työnsi mua pois. Niin en voinut sitä kysyä. Sitten joku ihmettelee, miksi tämä näyttää niin ihmeelliseltä tämä video varmaan, niin tämä johtuu siitä, että mä en saa irti niitä tuosta toisesta puhelimesta, siksi mä tälleen tallennan tähän toiseen puhelimeen. Ja tämä tosissaan oli ennen eduskuntavaaleja. Ja mikä tässä videossa on mielenkiintoista myös, on se, että tuossa oli tota ihan samannäköinen tyyppi, homomies, joka pahoinpiteli Karoliina Topeluksen SKN vaalitilaisuudessa muutama päivä tämän jälkeen. Näin. Ja yksi vielä, mikä oli mielenkiintoista tuossa videossa, on myös se, että MTV-kamera kuvasi tota haastattelua osittain. Se näkee siinä. Siinä näkyy yksi tunnettu MTV3 toimittaja. Ne teki tuosta ohjelman päivänä, mutta ei tota kohtaa ottanut. Kuitenkin Pekka Koskenkorva on joskus päässyt Iltalehteen, kun se on Timo Soinia haastatellut. Toi saattoi olla sellainen aihe, toi halpatyövoima, että se niin kuin, nämä toimittajat haluaa itsekin lisää niin kuin halpatyövoimaa ja ulkomaalaista työvoimaa. Nimittäin mä juttelin tämän kuvauksen jälkeen tuon toisen toimittajan kanssa. Ja mä sanoin sitä, että kun kokoomuslaiset aina niin kuin sanoo, että Suomessa on noudatettava suomalaisia työehtosopimuksia, niin minkä ihmeen takia esimerkiksi toimittajat ei kysy koskaan, että miksi te vastustatte alipalkkauksen kriminalisointia, niin tämä toimittaja alkoi puhua jotain niin kuin jäykistä, että se, jos liikaa niin kuin valvotaan, on valvontaa työmarkkinoita, niin se jäykistää työmarkkinoita. Ja sitten se lisät, että me tarvitaan ulkomaalaista työvoimaa tänne Suomeen. Eli tämmöinen oli toimittajan näkökulma.